No niin, morjesta vaan taas! Ja tervetuloa mun 30 000 tilan spesiaaliosa kakkosen pariin. Tässä videossa me valitaan joko 15 000 tai 21 000 FIFA Pointsilla paketteja, ja minkä takia tai, niin mä selitän ihan kohta. Mutta jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tee se ihmeessä nyt. Meinaa näitä hulluja paketteja, vaikka se tulee myöskin jatkossa aina silloin tällöin. Ja sit kun sä oot tilannut sen kanavan, niin panna myöskin sitä kelloa siinä tilausboksin vieressä, niin saat aina niinku ilmoituksen uusimmista videoista. Mut siis jo minkä takia 15 tai 21 000, niin juttuhan on siinä, että nyt on keskiviikko. Me julkaisin ekan osan spessusta niin kuin tiistaina, eli eilen. Ja mä sanoin siinä videossa, että jos siihen tulee 5000 tykkäystä, niin mä niinku avaan 21 000, ja jos taas ei, niin mä vaan 15 koolla. Ja tilanne on nyt tää, että nyt on niinku keskiviikko aika aamu, ja mulla on nyt 4750 tykkäystä, 250 suunnilleen vajaa siitä. Ja mä uskon, että se menee kyllä rikki niinku tämän päivän aikana vielä, mutta jos se ei mene, niin sit se ei mene. Et niinku sen takia mä en pysty vielä varmasti sanomaan. Mut kuitenkin, mä tehdään taas tää pakettavasti niinku useamman päivän aikana, koska tuolla vaan ei oo niinku yhden päivän tarpeeksi promopäkkejä. Eli me aloitetaan nyt 10-45 tonnin päkillä, mitä täällä storessa on. Ja sitten kun on avattu, mä pistän niinku lapun luukulle hetkeksi, sit palataan niinku taas seuraava päivä tai niinku näin pois. Mä siis niinku kaikki tulee samaan videoon totta kai, mut siis niinku mä niinku itelleni tavallaan niinku teen eri päivinä tän videon. Toivottavasti ymmärsitte, tsekataan vielä nopeet Team of the Week ja lähetään sitä avaamaan näitä paketteja. Eli tosiaan Team of the Weekhän tässä tulee niinku muuttumaankin. Eli nyt niin kun on vielä tää NS vanha Team of the Week, mut sit mä vaan myöskin varmaan torstain tai perjantain tai lauantain, tai milloin ikinä onkaan niinku lisää special packeja, niin myöskin paketta tähän videoon. Niin toi, tässä on niinku tää vanhempi, eli täällä on niinku Mertenssiä, Lukakua, Hazard, ja tää on varmaan tuttu Team of the Week monille. Löytyy Mkhitaryania, Paroloa, Hamsikkia, Cuadradoa, näin poispäin. On tosi hyvä Team of the Week kieltämättä. Ja tosissaan mä vaan nyt niinku tähän Team of the Weekin 10 niinku noita primeja, ja sit niinku vaihtuu Team of the Week kesken. Ja toi, kun tänään tulee uusi Team of the Week, niin mä veikkaan, että huomenna ei välttämättä tule mitään special packeja, joten tämmönen ehkä niinku sit mä vaan perjantain seuraavat paketit todennäköisesti, sit ehkä vielä lauantaina, jos niinku tarvii, että jos en saa kaikkia pointsia käytettyä niinku muuten. Ja tää tulee ulos siinä perjantai, lauantai, sunnuntai, maanantai akselilla, joku niistä päivistä, mä en oikein tiedä vielä, mut kuitenkin tehän nyt tiedätte, kuka katsoo tätä videoa, että milloin tää on tullut ulos. Mut kuitenkin, tosiaan 10 näitä Prime Gold Players packeja. Nää on vaihtelevia mulla ollut, niinku vaihtelevaa tuuria näissä, että mä oon päkännyt pari Griezmannia näistä muistaakseni, ja muitakin hyviä pelaajia, mut viime aikoina näistä ei oo tullut mitään kauhean hyvää. Toivotaan parasta, pelätään pahinta. 12 pelaajaa, vähintään 10 on kultasta ja 6 niistä on rare. Ja tästä lähtee eka päkki, mitä sieltä tulee, ei ainakaan walkout, ja olisiko informia, vähintään 84, kuka se on, onko se Smalling? Ei, se on John Terry, valitettavasti Smalling olisi vähän myynytkin. Kyllä kai Terrykin jotain myy, siellä on kuitenkin joitain SPC:itä, mihin tarvitaan englantilaisia, ja Terryllä on kuitenkin kova rating. Itse asiassa se myy yllättävänkin paljon. Noin 6K näyttäisi meillä siellä niinku Teristä, 3-4 pay stopparista ihan hyvä hinta. Mä pistän sen myyntiin jo tyyli vaikka 4 tonnia 600 start priceilla. Sitten tulee Embolo Karjusta, kaikki duplicateja. Toi Haan, mites myykö tää mitään? Ei todellakaan, mä pistän sen vaan klubiin. Ja sitten vielä Herra, jos taas Laliikaa, tää voisi hyvinkin myydä sen SPC suorisin takia, mutta kun on tota Espanjan kakkostasoa, niin se ei myy. Myydään tosta toi Karjus pois. Ja mä en usko, että Embolo tai kukaan muu näistä myy sen enempää. Ehkä tää Pride, kun se on RM, mä en tiedä. Ne vaan yleensä tupaa myyvän, ton tyyppiset non-rare pelat. Siinä oli eka päkki, John Terry, ei mikään paras saldo, mutta olisi huonomminkin voinut mennä. Sit Hurrikaani Harri, viimeksi kun me avattiin nenällä, tää oikeesti toimi, että tuli. Mä en muista, tuliko sitten walkouttia vai informia. Mut koitetaan nyt taas nenällä ja katsotaan mitä käy. Eli bang bang! Come on nyt, please jotain hyvää, ei, pientä flöriä, skipataan tosta nenällä, niin se on silti Kante siellä paketissa. Katsotaan toimiiko tää, dadaa, okei, ei todellakaan. Beniattia, Kamadaa, joo, en mä viitte näitä hopeita katsoa, tuskin ne myy. Sit Salvio, Valdedia, kautta Keita, Vidal, Alan, joo. Alan saattaa myydä jotain, kuitenkin Prassi, Kaltsoa, en mä tiedä, se oli ihan ok statsit, mutta sitten jengi ei kuitenkaan kauheasti peluta, ja Ulson saattaa myydä, koska niinku Valioliiga LB, niillä nyt sattuu olemaan kysyntää aika paljon. Kaksi päkkiä avattu, vielä ei ole mitään, mutta onhan tässä vielä aikaa. Kolmas päkki toden sanoo, ei ainakaan sano walkouttia. Tänään olisi kyllä, tai siis ylipäätänsä tässä pakettavaksi, olisi kyllä niin kuin aika must saada jo legenda pikkuhiljaa. Mua alkaa niin kuin pikkuhiljaa hermostuttaa, kun jengi niin kuin pistää mulle viestiä, että niin kuin tyyliin avasi vaikkapa joku 50 tonnilla coinsia päkkejä, ja sieltä tuli pari legendaa ja näin poispäin. Mä en ikinä saa legendaa. Tää tulee Sadio Mane muuten, mikä on Team of the Weekissä varmaan muutaman tunnin kuluttua. Todennäköisesti ainakin Consigli myöskin, se on 83, se myy ehkä. Ja taas toi Pride, koitetaan myydä sitäkin. Joo, ainakaan vielä ei tullut mitään, että kolme päkkiä avattu. Tehän taas tää tuplaohjaimpäkki, tää on aina välillä toiminutkin. Eli niin kun näpyttelen tästä toisella ohjaimella toisella taas niin kun, en mä tiedä. Tosta lähtee, sori mä pidän vähän ehkä turhankin kovaa meteliä tosta. Mä en tiedä tykkääkö mikki tosta äänestä oikein, että miltä se tulee kuulostaa, mutta sieltä tulee isompi flare. Se on Pikeekö? Gerard Pike, okei. 86.
en mä tiedä, myykö se enää mitään, ei se hirveästi varmaan myy, mut kuitenkin Piqué, Gomez, Bernard, Fetfatsidis, Fernandes, joku äijä, minkä nimeä en osaa lausua. Tää on kuitenkin mun eka Piqué tänä vuonna päkättynä, että se 15k bid. Niin, totta kai siellä on se SPC Luis Suarez, joo, siihen tarvii, tai siis ei tarvit Piquetä käyttää, mut siis niinku se on aika hyvä silleen pelaa siihen. No joo, Gerard Piqué, tää on ihan hyvä. Mä teen todennäköisesti sen Suarezin kyllä, niinku, mä sanon ennen varmastikin tekisin, mut mä en oo enää ihan varma, mut kyllä mä veikkaan, että mä sen silti teen. Sit saa kuitenkin hyviä päkkiäkin näin, joten mä tuun pitämään ton Piqué ainakin vielä klubissa, ettei tarvitsit ostaa sitä. Myydän tosta Kepres ja Lassie, ja tää on Ö-Bundesliigaa, eli toi, onko se nyt sit Itävallan Bundesliigaa vai mitä? Ei ainakaan myy mitään, se on duplicate, joten mä discardaan sen näin ikään. Itseasiassa toi Piatti olisi voinut muuten myydä jotain, niinku ei tuu aina mieleen, että noi lalikapelat myy myöskin noi halvat. Tai siis ennen ollut halpoja, että no, se nyt meni discardilla kuitenkin alas. Ei voi enää mitään. Tän jälkeen on puolet päkeistä avattu. Mitä tulee tästä? James Rodriguez. Ei ainakaan vielä walkouttia tullut yhtään. Täältäkin tulee vähintään 8-4. Se on Cammy, se on Mario Götze. Palannut Dortmundiin. Ei kuitenkaan hintaa ole käytännössä yhtään. Götze, Samuel Eto'o, Diabate. Onks tää Jesta on Laliikasta Sporting Hihoon? Tää saattaa jopa myydä yllättävänkin paljon, jos hyvä tuuri käy. Meinaa joistain Laliikangista tarvii niinku kalliita hopeepelaajia ostaa. No ei mikään ihan kallein, mut kuitenkin 5K lappu. Et jos tätä siihen Suoresiin tarvii, niin säästänpähän siinä ihan hyviä. Kuten näette, näitä Laliikapelaajia on upattu niinku 35 tonnin maksimi näitä hopeita. Et aika monta ainakin niinku mitä on nähnyt. Osa niistä myykin ihan jotain 2-30 tonnia, se on ihan sairasta. Vermaelen voi myydä jotain, Juanfran on ainakin, tässä on Laliikaa pari kappaletta, mä tsekkaan nyt nää tästä nopee. Joitain harmittaa tää taas, mut sit harmittaa oikeestaan, et eihän näitä pakko oo kattoo. Mut joo, Juanfran, pistetään vaikka 500 startilla, myy sit sen minkä myy, ja sit tossa vielä toi Reyes tuolta Espanjolista. Jotenkin musta tuntuu, että tää on sellainen kallis kultainen, kyllä, 2 tonnia bid. Jotenkin vaan sellainen fiilis, että tää voi myydä paljon, ja oikeessa olin. Niinku non-reepelaista 2 tonnin bid on mun mielestä ihan sairaan paljon. Et kyllä nää vaan kannattaa tsekata, vaikka siinä vähän aikaa kuluisikin. Kostil 82, siitä voisi periaatteessa olla käyttöisi, kun tulee jotain rating-tiimejä. Tai se SPC, mihin tarvii ratingiä. Mut myykö tää nyt? Musta tuntuu, joo, ei tää kyllä nyt myy. En mä tätä jaksa säästää, mut löytyy jo yksin. Discardaa vaan. Ja joo, nyt on 10 packista 5 avattu. Tähän mennessä Piqué'tä, Götzeä, jotain ihan hyviä hopeita ja näin. Ei nyt mikään huonoin saldo, mut en mä kyllä mitenkään tyytyväinenkään tähän ole. Mut joo, sit vaan seuraava packia uunista ulos. Eli tästä lähtee Angel Di Maria kannessa, olisiko vaikka informia paketissa, no ei jos kipataan, nyt oli kyllä niin pieni flö, että tuolla tuskin on yhtään mitään. Hermania, Visa, Abubakar, Le Marchand, klikkiä taas, se on perus, se pitää joka niinku paketta voisi päkätä vähintään kerran. Luis Muriel, tosi OP, mutta tänä vuonna ei enää oikein käyttöä, että niinku näette, ei oo hintaakaan yhtään, mä discardaan sen. Siitähän tuli informkin vähän aikaa sitten, se on aika OP-näköinen kortti jälleen kerran. Ja Iparpostakin, eikö siitäkin tullut Calcio A-kortti nyt? Se siirtyi johonkin jengiin, jonka nimeä mä en nyt muista. Mutta aika varma on, että se ja niin kun Muriel tekee taas paluun Calcio A-tiimeissä ehkä. Niin kun vanhemmat FIFA-pelaajat, ei nyt kauhean vanhat, mutta siis kuitenkin FIFA 15 aikoja näitä, kyllä te muistatte. Tästä lähtee sitten, come on, kyllä mä nyt yhden walkoutin haluan tänään. Yhden jonkun paremman kuin Gerard Piqué. Jack Wilshere tulee täältä, ei ole sitä ihan mitä mä kyllä haen loppujen lopuksi. Tulisi edes jotain niinku kantteita tai jotain tällaista niinku olisi jossain piilossa, niin olisi ihan kiva näistä. Toi saattaa myydä jotain, mä en usko, että näistä kukaan muu myy ainakaan yhtään mitään. Onks niitä 4 packia? 3? Voi. 3 packia enää jäljellä. Mitä me keksitään? Tää paketti toimii käytännössä aina, eli mä niinku sanoin, että mä katson tätä suoraan silmiin. Mä en taas tiedä, mitä se tarkoittaa, kun edelleenkaan paketilla ei ole silmiä, mutta niinku se, kun mä sanon sen, niin tää toimii käytännössä aina. Lähes aina tulee walkout jotain hyvää, eli nyt suoraan edeniä silmiin. Mitä tulee? Come on, EA. Kyllä sä pystyt parempaan, mä teen niinku kaikkeni, ja sä et tee kaikkees. Sieltä tulee Nolito, 83. Mua ei kiinnosta oikeesti enää tässä vaiheessa. Nolito, Campbell, Cegelar, mistä on Puolan liigasta jo tuskin myy mitään. Ehkä toi Sturaro voi jotain Juven miehenä myydä. En tiedä, ehkä ei, ehkä joo, en mä tiedä. 2 pakettia enää näitä, kyllä nyt köyhältä näyttää. Pistetään taas vähän hetkessä aikaa lappu luukulle. Ja niin, että te näe mun naamaa. Ja sitten tulee yllätyksenä tchadam! Ja tästä lähtee päkki avautumaan, mutta ei, se ei auta, se ei... Oh, auttaa se! Sieltä tulee meidän inform! Se on toi Sommer, se on 86? Kyllä, Sommer, siis niinku korkeerehted inform. Huikeet statsit, 87 diving, 88 reflexes, 86 handling, 88 kicking ja 85 positioning.
arvoa tälle ei välttämättä ole niin hirveästi, mutta Douglas Costakin siellä vielä. Se ei myy hirveästi, mutta se on silti ihan kiva pelaa silleen päkätä. Tää oli tähän mennessä paras. Tää oli tähän mennessä paras, kyllä. Sommer, lappu luukulle toimii, eli me tehdään se vielä niin kuin kerran tähän viimeistä päkkiä varten. Sommer, okei, 20 tonnia vähän päälle näyttäisi menevän. Ja ei mene edes päälle, että tässä on niin kuin 19750 start price, 20 tonnia buy now. Enää pari minsa aikaa, että on sellainen 15 tonnia, wow. 86 rated bully maalivahti, eikä mitään hintaa. Vähän köyhää kieltämättä. Mut hei, Inform on aina Inform, sen niin kuin, sitä mä jaksan toistaa oikeastaan aina kun mä päkkään Informin. Joo, diskartaan noin tosta. Silleen kun miettii, eihän Sommerin niin kauheasti käyttö, että siellä on niin Bundesliigassa on paljon vaihtoehtoja, kuten totta kai Neuer ja Leno, Toti Neuer, jos on oikeasti niin kuin rikas, ja onhan näitä. Mutta kyllä toi Sommer vaikuttaa ihan valitettavan valinnalta niin kuin pulitiimeihin, tohon hintaan oikeasti ihan sairaan halpa. Ainakin mun mielestä noin statsit oli aika nice. Et vielä kerran lappu luukulle, ja tästä lähtee, tjadään, tulee yllätyksenä tuolla kameralla, että näkee mun naama, ja se auttaa mennä, sieltä tulee toinen Informi. Ei tuu, okei. Päätetään tänään, tai siis ei tänään, mutta siis tää osa tästä pakettinavauksesta yhteen Informiin. Ja Pike, ja anteeksi mä näytin, joo ei mitään, unohtakaa. Niin, Gerard Pike, Informi, ja joo. Näistä Gaia Torres, en mä usko, että näistä kukaan myy. Ehkä Gaia myy jotain Valencian miehenä ja niin kuin sen SPC suorisin takia. Joka tapauksessa, tässä oli niin kuin tää eka osa, avattiin 10 Prime Gold Players Packia. En ole kyllä tyytyväinen, mutta silleen saatiin yksi Informi, se vähän pelasti tätä. Kuitenkin, palataan taas asiaan sit, kun niin kuin on tullut lisää Special Packia Storeen. Ja me ollaan vihdoin viimein takaisin. Mä oon pahoin, että tässä on kestänyt, mutta oikeastaan se ei ole mun vika, vaan EA ei ole vaan niin kuin pudottanut uusia Special Packia. Mutta nyt siellä on, ja siellä on paketeissa ihan hulluja korttia. Siellä on Man of the Matchia, muun muassa Ibraa, Lacazette, Casemiroa, mitä näitä olikaan. Löytyy näitä upgradeja, löytyy Eden Hazardia, Sanchezia, Costaa, siellä on muitakin. Sonia, Mane, mitä näitä onkaan, siis siellä on niin paljon eri niinku kortteja paketeissa. Löytyy totta kai Team of the Week. Se on muuten vaihtunut kesken tätä pakettien avauksen, mä näytän sen tästä nopea vielä. Eli se on tämän näköinen. Täältä löytyy 94 Luis Suarezia, löytyy Capiadini. Tää on oikeastaan aika mielenkiintoinen kortti mun mielestä. Tää niinku just vasta siirtyi tonne Sotonia, nyt sit jo niinku uusi Informi. Higuania löytyy 92, aika sick. Löytyy Carrasco, tää on tän Sif vissiinkin, oikeesti aika beast laituri. Martial, ihan hullu kortti. Marquinhos, mites tää Marquinhosin statsit muuten? Aika nice, tää on vähän kaiketin vieläkin, mä en tiedä mikä tän strength on. Täällä on aiemmin ollut aika heikko strength, mutta tää on kyllä kova fysikalki jo. Et näyttää kieltämättä hyvältä. Löytyy Hamulsia, Leno, Mane, Valdesia, Thomasia, McKeedia, okei näin on niin kiinnostavia. Pentaleb, Pentaleb näyttää aika hyvältä pelata, samoin Gomez teiltä niin kuin. Tää on muuten hyvä kortti. Tupla 4 tähden 93 pace, 90 dribbling, 84 shooting, 85 passing. Tulee mieleen se vanhempien FIFOjen Messi, kun se oli vielä CF. Tää äijä CF:ksi, siinä voisi olla sitä jotain. Ja sitten on vielä muutama hopea ja näin poispäin. Aika sick Team of the Week. Ja mitä special packeja meillä on teitä varmaan kiinnostaa? Niin 11 pakkaa stores, niitä mä en avaa tähän pakettavaukseen vielä, näin kuulu siihen. Mut promopäkeissä on 20 kappaletta Prime Gold Players Packia. Ei mitään 10, mitä me vaattiin vähän aikaa sitten, vaan 20. Kyllä, kiitos. Niihin menee 12 tonnia pointseja. Ja sitten on vielä Jumbo Premium Gold Pack. Mä vaan niillä niin kun, niitä vielä 10 tähän lämmittelyksi. Eli näistä tulee niin kun 3 tonnia pointseja. Ja sitten näistä tulee 12 tonnia. Sitten tulee yhteensä 15 tonnia. Meinasin videossa, niin kuin me ennakoinkin tuossa aiemmin, siihen tuli 5000 tykkäystä täyteen. Se on ihan mahtavaa. Ja jos sä pidät tästäkin videosta, niin hittas tykkäys nyt, meinaan. Tää ei niin kun halpaa puuhaa ole. Mut ei siinä, lähdetään näitä Jumbo Premium Goldpackeista liikkeelle. Ja toivotaan Man of the Matchia, Informia, Walkoutta ja niitä uusia upgrade-kortteja, mitä ikinä, jotain mielenkiintoista vaan. Ja eka packia lähtee tässä tottakai pointseilla. Ja nyt kun mä muuten teen tota Road to Gloria, jos olette vielä tsekannut sitä sarjaa, niin tsekkaa se ihme. Se on oikeesti niin kun, ainakin aika moni mun katsoja on siitä tikannu. Täältä ei tule mitään mielenkiintoista. Niin toi, nyt tää käyttäjä jää vähemmälle käytölle, niin kuin mä oon tossa puhunutkin. Eli tällä käyttäjällä tulee vielä joitain videoita, mutta ei enää niin paljon, että mulla on toi Draft to Glory-sarja tulessa ja Road to Glory, joten tällä käyttäjällä mä tuun käyttää myöskin coinsa jatkossa paketteihin. Mä tiedän, se ei tavallaan ole niinku viisasta, mutta kuten että mulla on tuolla 1,771 miljoonaa coinsia, plus mulla on klubissa vielä kamaa. Tää on muuten Pro-liigas, tää voi myydä jotain. Katotaan, ei myy, okei, ei sitten. Niin, ja mulla on klubissa vielä paljon kamaa myytävänä, niin mä niinku pystyn tekemään jatkossa tänne niinku hulluja pakettien avauksia coinseilla. Joten jos sä dikkaat siitä, niin kerro mulle, meinaan niinku, mä voisin alkaa tekemään niinku
kerran tai kaksi viikossa se oikeasti isoja, massiivisia pakettien avauksia, mitä ei niinku kauhennus ei vielä Suomessa ole välttämättä nähty. Tästä tulee sitten seuraavaa, ei ole vielä tullut mitään hyvää. Toki vasta kolme päkkiä avattukin Fernandesia, Morrisonia ja näin pois päin. Se ainoa, tai paras pelaaja oli Quagliarella, mä discardaan, kun emme niinku tällä käyttäjällä niinku jaksa säästää joka ikistä pelaajaa. Joo, kolme päkkiä avattu vielä seitsemän näitä, näitähän on niinku unlimited määrä. Mutta en mä näitä niinku liikaa pitävät, nämä 15 kompäkit, nämä on vähän silleen nihkeitä oikeastaan voisi sanoa. Mun vaan pitää niinku johonkin käyttää noin loputkin pointsit, että mä niinku olisin sananimittainen mies. Miten tää sanotaan? Meskida ehkä. Ei myy hirveästi, jos MLS ja sitten tässä on vielä liiga nossiakin, Afonso. Vähän epäilee, että ei myy mitään, mutta silloin kun mä sanon, että se ei myy, niin silloin se myy. No joo, ei todellakaan. Et niinku, musta tuntuu, että noita SPC Giovinco tai SPC Jonasia, harva niitä enää tekee, että niinku ne, tai siis ne, joita se kiinnosti aikoinaan, ne on jo tehnyt sen. Et yleensä sen takia niinku noi pelat ei enää myy hirveästi. Vielä kolme päkkiä näitä, please, ja jotain vähän parempaa. No on koko ajan näitä pieniä flöörejä, vielä ei oo niinku tullut mitään. Koko ajan vaitan kaltsoaa roskaa. En mä kaipaa näitä, ei. Mä haluan walkout. Okei, Evra Marseille kortti. Pistin transferista, mä katon sen hinnan. Mun piti niinku tsekata se hinta tossa, mutta mä laitoin sen vahingossa. Evra Marseille, joo, ihan mielenkiintoinen kortti sinänsä. En usko, että hirveästi on kysyntää kuitenkaan, että tuskin on paljon arvoa, mutta sentään eka tommonen, mistä voisi niinku mainita. Täällä on tää Once to Watch Mane sekä Rolle myytynä, joo, mut niin. Evra, mitä tää mahtaa mennä? Ei käytännössä yhtään mitään, tonni 600 painaa. Et mä sit myyn sen jossain vasta tai discardaan, mä en edes tiedä mitä mä teen sille. Mut joo, vielä kolme päkkiä näitä, kaksi päkkiä näitä, ja sit päästään oikeesti isoihin poikiin, mitä mä oon odottanut, eli toi 20. Mä en oo ikinä avannut niin, kattokaa nyt, Nondre parhaana. Siis nää on oikeesti ihan täyttä roskaa, nää Jumbo Premium Code Packet. Niin toi, mä en oo koskaan avannut niin monta Prime Code Players Packia putkeen. En ainakaan muista, että olisin. Ja toi, mitä mun piti sanoa? Jotain mun piti sanoa, mutta mä en nyt saa sitä päähäni. Niin mä oisin halunnut avata 100 Code Packia myöskin. Mut niitä oli itse asiassa eilen, niinku tää nyt tulee sunnuntaina ulos. Mut mä kuvaan tän lauantaina, joten niinku mulle eilen perjantaina, niin silloin oli vissiin 100 koon lightning roundia jossain vaiheessa. Mut mitä mä tein silloin, mä pelasin silloin Foot Champions ja Rotti Glory käyttäjällä. En mä tienny mistään lightning roundista silloin, et ne mä nyt missasin. Ei ku hetkonen, mehän saadaan niitä vielä lisää, niinku mä laskin 13 k-pointsia, mut mähän tarvii enää 12 k-pointsia näihin. Eli vielä kolme näitä Jumbo Premium Gold Packia valitettavasti. Tai siis silleen valitettavasti, että näistä ei tunnu vaan tulevan mitään. Mut katsotaan nyt, yes, walkout! Haha, kannattaa valittaa! Inform walkout, please! Oh! So, oh, man of the match walkout! Oi, Ranska! Kuka se on? Lakas, oh! Lakas wette! Beast mode! Ja äijät vielä sanoo, tai mä sanon, että näistä ei tuu mitään. Man of the match, Lacazette, hype! Kiitos. 89 pace, 91 shooting, 91 dribbling, 85 passing. Tää on varmaan mun paras pakettireaktio tänä vuonna. Yes! Lacazette, wuhuu! Oi, hype! 400k! 450k! Mitä? Yes, kattokaa kuinka siisti kortti tää on! Yes, come on, tää pakettien avaus on mun paras ikinä. Mä voin sanoa se jo ennen kuin mä oon avannut ois kaikkia päkkejä. Ei hitto! Siis tosta tuli mun mielestä, mä tsekkasin ton reaktion tossa, pidin pienen breikin. Tosta tuli mun mielestä mun tän vuoden paras pakettireaktio. Ehkä jotkut ootte samaa mieltä. Ja jos te katsotte tätä videoa, ettekä vielä tilannu, enköhän mä nyt sen tilauksen ansaitte ja heitätte tykkäyksiä. Vielä tommonen säälittävä mainostus, mut kiitos! Kyllä kiitos, EA, te olette ihan oikeesti parhaita. Lacazette! No toi kuulosti ihan sama, mä en jaksa miettiä. Vielä kaksi näitä, näähän on ihan parhaita päkkejä. Ois tullut vielä back to back walkoutti, en valita. Siis vitsit se walkoutti, ja sit kun siinä on semmonen massiivinen oranssi flare. Ai että, se olisi voinut muuten olla myöskin Ibra, tulee nyt, se on ainakin Man of the Match walkoutti. Onko muita sellaisia, mä en oo varma, mut hei. Vaikkei se ollut Ibra, mä en todellakaan valita. Mä en todellakaan rupee valittaa Lacazettesta. Musta tuntuu, että tänään on se päivä, jolle me päkätään myöskin legenda. Ohohohoho, kattokaa! Tuo Edin Dzeko! 15 compactit OP! 15 compactit OP! Ottakaa siitä! Pari Man of the Match! Oh ja Inform! Niin tottakai, siellä oli kaksi isoa flareä! Ottakaa siitä! Suomen paras pakettien avaus tulossa meidän. Mä en oo avannut vielä näitä isoja poikia edes. Ottakaa siitä. Ottakaa ihan kaikki. X-Tone saa päkkäistä legendan. Mua ei kiinnosta. Mä päkkään tänään kaksi legendaa.
Edin Tseko, Inform Powder Boats. Tseko ei hirveesti myy 30K, ihan sama, tää on ihan sairaan siisti kortti. Siis mä rakastan tota Man of the Match -korttien ulkonäköä, mun mielestä on ihan sairaan siisti. Wow, ottakaa oikeesti siitä 15K packit, ihan sairaan OP. Siis näin niitä vaan tehdään niinkun paketeilla voittoa. Come on! Tänään tulee rolleta joku legenda, jotain hyvää on vielä tulossa. Mut joo, sit vielä niinkun 20 näitä päkkejä. Vaan 20, ei enempää, vaan 20 päkkiä näitä. Mun tuurilla mä tuun päkkään näistä vielä jotain ihan hullua. Okei, eka, pieni flee. Aloitetaan pienellä. Okei, ei haittaa. Perez, McCarthy. Come on. Mä oon vaan ihan haipeissa noista 15K päkkeistä. Mun pitäis varmaan tyyliin käyttää loppupointsit niihin. Mutta en mä käytän näihin. Mä päkkään legenda, mä päkkään walkoutin, mä päkkään jotain hyvää. Tää tulee vähintään 84. Se on Krychov ja Xei meitä niin hirveesti kiinnosta loppupeleissä. Joo, Erik Lamela, niin. Mä katsoin aika, että onko se joku upgrade, mutta eihän se mikään upgrade ollut. Tiedätkö, mikä olisi muuten kans aika siisti pack, tai saada niinku pakasta, sellainen tavallaan niinku low rated pelaaja, niin toi Gabriel Jesus, se on vielä extinct 20 koossa. Se olisi kiva päkätä, mutta yhden walkoutin mä tänään vielä haluan. Jotain spessua tähän, se legenda tänään, se kruunais kaiken. Ja jos mä tänään saisin legendan, mä voisin sanoa tätä niinku oikeesti Suomen parhaaksi pakettien avaukseksi. Jos mä en saa, sit taitaa tonsa mennä vielä edelle kyllä. Mut joo, hei, vielä 17 päkkiä jäljellä. Ei tuu näistä nyt ainakaan vielä tullut mitään. Nää primit nyt jotenkin, nää oli alkufifasta tosi hyviä, mutta sen jälkeen ne on vähän pettänyt mua. Näistä ei vaan tullut viime aikoina oikein mitään hyvää. Mut 15K päkit. Te ootte oikeesti, ne on ihan parhaita päkkejä. Avatkaa niitä niin sairaasti koko viikonloppu pelkkiä 15K päkkejä coinseilla. Teette sairaasti voittoa. Ja jos ette te voittoa, niin se on sitten omalla vastuulla. Mutta jos teillä on tuuria niinku mulla, niin te teette niistä voittoa ja paljon. Nää nyt ei oo antanut tähän mennessä vielä mitään. Mä en tiedä, onko mä diskardin jotain arvokkaampaa, mutta ei se niin haittaa. Vielä 15 näitä jäljellä. Et kyllähän tässä niinku vielä aikaa on. Pistetään nyt ohjain pään päälle. Ja toivotaan parasta. Okei, ei tuu mitään. Joo, ei. Ei edes informia, ei edes 84. Sieltä tulee Slimani Lesteristä. Joo. No viimeiset päkit on ollut aika huonoja. Tehdään niin, että avataan näitä vaan 19. Eli mä vaan tähän väliin ton yhden. Anteeksi, siis 2 15K päkkiä, kun nää on ollut nyt niin paljon parempia. Siis kattokaa, mä vaan yhden tällaisen, katon suoraan silmiin, ja sieltä tulee Man of the Match. Sieltä ei tuossa niinku rare-pelaaja, okei. Mun tuuri taitaa olla tänään niinku, tulee Arsenalin äijä. En usko, että tää myy hirveesti, joo ei todellakaan. Mut niin mä uskon, että mun tuuri oli niinku tältä päivältä niinku vähän niinku käytetty. Eikä se haittaa, mä sain jo enemmän kuin tarpeeksi, mä sain enemmän kuin mitä mä lähdin hakemaan. Okei, tästä vielä se toinen 15K päkki, mutta mä haluaisin kyllä yhden walkoutin vielä saada. Yksi walkoutti, olisiko se liikaa pyydetty niinku? Come on EA. Se olisi oikein mukava. Pedro, sen mä voisin myydä tosta pois. Viviana tuskin myy mitään. Martin Sindi itse asiassa olisi voinut myydä jotain, mutta sit taas. Kattokaa, mulla on 1,8 miljoonaa coinsia, plus lakasette ja näin poispäin vielä. Et tarviinko mä nyt lisää coinsia, niin en niin hirveästi välttämättä. Avataan nyt tästä yksi nenällä ja toivotaan parasta. Miksei näistä tuu mitään? Vähintään 84 kuitenkin. Cammy, Everpaneika, joo. Siis, miksi nää primit on näin huonoja? Mä en tiedä. Alkuun mä dikkasin näistä, niin kuin on sanonutkin. Aluksi nää oli OP. Mut tällä hetkellä ihan täyttä roskaa. Mä oon näitä nyt avannut tässä 7 ja niinku 0 hyvää pelaajaa. Let's go EA! Missä on hyvät päkit taas? Mä en tiedä miksi mä valitan. Mut tietysti mä haluan sen legendan tai kaksi vielä. Niinku mä tässä niinku uhosin teille, että mä päkkään niitä. Joten mä haluan aloittaa sananimittainen mies. Toi Ranocchia on aika uusi kortti. Eikö se vasta just siirtynyt halliin? Se voi myydä jotain. Mut joo, sit vaan vielä 12 päkkiä jäljellä. Please EA! Koitan nyt antaa vähän isompaa flairia kuin sitä 84. Ees joku 86, ees jotain tällaista. Vaikkei sit walkouttia tuis. Mä vaan niinku, te ootte varmaan huomannut, mä innostun aina walkoutista. Se on jotenkin vaan mulle semmonen, vaikka mä walkouttia päkännyt ties kuinka paljon, niin se on mulle aina semmonen spesiaali hetki jotenkin, että kun mä näen, että siinä on walkoutti. Meitsi dikkaa. Avataan tästä nyt seuraava. Bang, bang. Ei oo walkoutti vieläkään. Yes! Man of the match! Get in! Casemiro! Jai! Casemiro! Tää on ihan sick kortti! 86 rated Casemiro! Mä sanoin, että joku 86, en mä tarkoittanut näin hyvää. Mä tarkoitin tyyli jotain paiettia. 65 pace, loput statsit vähintään 80. Ottakaa taas vaihteeksi siitä.
kolmas Man of the Matchi tässä pakettien avauksessa. Mitä tää on? Ja nää kaikki Man of the Matchit on ollut vähintään 86. Wow. Paljon tää äijä mahtaa myydä. Mulla ei oo mitään hajoa, mutta tää voi olla kallis. 100K, okei. Kelpaa, nice. Kiitti EA taas siis. Tää on jo hyvin lähellä sitä niinku Suomen parhaan pakettivauksen tasoa. Mut mä haluan vielä niinku jotain vielä ekstraa tähän. Man of the Match Ibra siihen kun päättäisin, se olisi niinku vielä niinku kaiken kruunu. Mut Casemiro, tää on nyt siitä niinku oikein hyvä pelaaja. Ja vielä puolet päkeistä jäljelläkin. Come on, olisiko vielä uusi Man of the Match? Vähintään 84, Nainggolan tai Ture. Keylor Navas, se on 85. Okei, ei paha. Tästä taas lähtee. Homma alkaa rullaamaan pikkuhiljaa oikeille raiteille. Tää Frey, eiks tää mennyt? Tää oli Turkin liigassa, eli se on siirtynyt championshipiin. Okei, mä en tiedä myyksi silti mitään. Wow, vielä 9. Vielä se yksi legenda. Siis mä haluan legendan enemmän kuin mitään muuta. No, ei nyt ehkä... ihan sama. 84 tulee täältäkin. Kuka se on? Se on... toi Manolas ja Erik Bailly. Samasta päkistä. Nice. Siinä on taas muutama. 10-15K yhteensä. Kyllä se aina kelpaa. Kyllä se aina niinku kerryttää kassaa entisestään. Mut joo, hei, vielä 8 päkkiä. Toivotaan parasta. Vielä yksi walkoutti. Onko liikaa pyydetty? Ehkä on, mut mä haluan sen silti. Mä EA vaarin sulta yhtä walkouttia vielä. Ei tästä päkistä. Nyt joku special päkki taas. Tehän toi tupla ohjainpäkki. Tää on vaihtelevalla menestyksessä toiminut. Välillä on tullut walkoutteekin, kunhan mä vaan tiputtelis näitä ohjaimia. Tästä lähtee ehdottomasti pointsilla. Näitä ei coinsilla kaita missään nimessä. Että jos jotain pakkoja avaatte coinsilla, niin 7,5, 15 rare gold packia, mega packia, 50 tai 100 tonnin packia. Mutta älkää ikinä avatko prime gold players packia tai premium gold players packia coinsilla. Se on kaikkein tyhmin ratkaisu, mitä voi tehdä. Tästä lähtee. Alright. Ei taida tulla mitään. Ei tuu. Okei. Okay. Onks meillä vielä 5 vai 6 päkkiä vai 7? Mitä niitä oli jäljellä? Demarcosia. Joo. Me ei ole saatu vissiin yhtään sellaista merkittävää niin kuin upgrade-korttia tähän mennessä. Et jos joku Sanchez vielä pyöräyttäisi EA täältä, niin olisi kyllä mahtavaa. Come on. Miksei näistä tuu walkoutteja? Infarm. Se on Leno! Se on Leno! Se ei oo mikään huono Inform! Se on Leno! Tää on niinku tosi lähellä walkouttia. 87 Inform Leno! Ja Jonas vielä samasta. Mitä tää mun tuuri on? Pari Informia, 3 Man of the Matchia, yksi niistä oli walkoutti. Repikää siitä! Mä en seksannu innostua tosta niinku Inform Lenosta silleen. Tai siis Informista ylipäätänsä, kun mä ajattelin, kun se ei oo walkout, että se ei mikään kauhean hyvä. Mut se on Leno, se on 87 veska. Hinta on about 50k. Okei. Käy mulle. Any day. Näyttää ihan hullulta maalivahdilta. Ihan niinku statsienkin puolesta. Ja vielä olisi 5 päkkiä näitä. Yhtä walkouttia mä toivon. Sitä en välttämättä saa... ei täältä ei tuu mitään. On nää primitkin sille ihan jees ollut, että Casemiro, Leno, Dembele. Se on muuten hyvä 82. Eikö se ole edelleen kuin 10-15k? On. Nice. 10 tonnia suunnilleen. Mä myyn senkin tosta pois. En mä niinku tällä käyttäjällä tuu hirveesti enää pelaa välttämättä niinku... Ainakaan videoitten ulkopuolella, että kyllä toi Dembele senkin voi myydä, jos tarvii, niin ostan sitten myöhemmin. Mut siis kelatkaa, kuinka paljon coinsia mä saan näistä pelaajista. Lacazettesta, Dzekosta, Casemirosta, Lenosta, Dembelestä, kaikista näistä, Erik Bailista. Sitten oli se Inform Bodepoch tai joku tämmönen, ja vielä on 4 päkkiä. Se legenda tähän... Man of the Match! CM, se on Thiago, se on pojat! Voi pojat, se on Thiago, se on 87. Mä päkkään tänään vaan hyviä Man of the Matchejä. Voi pojat. Multa ei enää hirveesti löydy sanoja. Kuinka monta Man of the Matchejä? 1, 2, 3, 4 vissiin. Ja kaikki on jollain tavalla hyviä. Se Dzeko nyt on selkeästi huonoin. Mut Thiago 5 tähden skillaa ja huikee 120k bit. Ai että tää menee näin paljon. Siis mä oon päkkänyt tyyli millin edestä pelaajia tänään. Mitä ihmettä tää on? Siis multa ei löydy sanoja tälle mun tuurille tänään. Multa ei vaan löydy sanoja. Siis kiitos kaikille, että mulla on yli 30k tilaajia. Te mahdollistitte tämän pakettien avauksen. Kiitos teille ja kiitos EA:lle, koska tänään tää mun tuuri on ollut jotain ihan uskomatonta. Ja vielä 3 päkkiä. Vielä yksi walkoutti. Saanko mä sen? En välttämättä. Oisko Man of the Matchia? Okei. Tää on niinku tällainen muutama päkki huonompaa ja sit taas tyyliin walkouttia.
Tää tulee Umtiti ja DeMarcus, ja mä itse DeMarcusin myyn tosta. Ja taas tää Frey. Tsekataan nyt myyks tää mitään, mä vähän epäilen. Joo, 750 niinku painaa tossa. Mä ajattelin, että ei ketään kyllä kiinnosta. Tästä pakettavaksi tulee mun varmaan mun pisin pakettiavaus, mutta samalla myöskin paras. Siis niinku on mä päkännyt kalliimpiakin pelaajia kyllä, mutta siis niinku tässä se on jaettuna niin moneen hyvään pelaajaan, ettei mitään rajaa. Että tää on ihan hullua mun mielestä. Mä oon ihan sairaan tyytyväinen tähän. Siinä oli ne päkit sitten. Niin, joo, kun toi... Mä avaan vain näitä 19, kun mä avasin ne 2-15 compactia, joo. Tehdään niin, että mä avaan vielä tästä 1-2-15 compactia coinsa mennä. Mä sanoin, että näitä primeja, mä jätän tänne tämän yhden hillumaan, koska mä sanoin, että niinku noita coinseilla avaaminen, se on niinku, tai noitten pakettien avaaminen coinseilla on kaikkein tyhmintä, okei? Okay? Et vielä tähän näin, päätetäänkö johonkin hyvään? Avataan vielä toinen. Okei, vähintään 84. Onko tää mikään hyvä? Se on Sokratis, okei. Ei mikään paras. Niin avataan vielä toinen. Morattakin vielä samasta. Ei mikään hullumpi paketti. Legendaa ei saatu vielä, mutta ellei tästä viimeisestä tuu. Mut hei, 4 Man of the Matchia. Kaikki vähintään 86 rated. Pari informia. Siis... En mä tiedä. Mä oon vaan ihan sairaan iloinen. Ja jos pidit tästä videosta, niin... Tilaa ihmeessä kanava, tykkää mitä ikinä. Tossa on toi mun logo, missä voit tilata kanavan. Ja tossa on kaikkien pakettavauksien soittolista. Ja tossa on joku muu video. Mut lähtee ihan kohta ääni, että se on voi, mut ei siinä. Se olisi ensi videoon. Se on moro.